Kerro, miten kaikki tapahtuu. Kaikki alkoi. Missä se puhelin on? Mitä se mun kahvikomperit on? Siinä. Mitä se mun kahvi? Mitä? Mitä? Missä mun pöytä on? Mitä? Mikä? Missä? Ai! Mitä? Hei Kamu, onko sulla kaikki okei? Kamu, Vesa, hei! Herätys! Okei, sulla ei oo kaikki hyvin. Tuu, lähetään semmosen maagiseen paikkaan mun työpaikalle, missä sut voidaan parantaa ehkä. Lähetään, tuu! Sinulla on siis skitsofrenia.